No niin. Manager Kiho on nyt kirjaimellisesti matkalla toimistolle. Niin kuin näkyy, varastin pienen idean eräältä tuttava kanavalta. Eli Kaljaloki kanavalta. Siellähän on muutama tällainen autoiluvideo näkynyt. Ja tosiaan se, mikä nyt oli se pääasia, on se, että ollaan tosiaan matkalla tuonne toimistolle. Se, mitä me siellä toimistolla tehdään, syy siihen, miksi ollaan matkalla toimistolle, kaikki varmaan arvaa, löytyy tuolta penkiltä. Arvaatteko, mikä siinä on? No, joo, kyllä. FIFA 15 kävin tuossa Anttilasta, Itäkeskuksen Anttilasta äsken poistamassa. Täytyy nyt sen verran mainostaa Anttilaa, että kävin tuossa Itäkeskuksen kauppakeskuksessa, ja ne, jotka tietää Itiksen, tietää, että siellä on useampi kauppa, josta videopelejä saa ostettua. Ja niin kävin siinä sitten järjestelmällisesti sniidu mies kun olen, niin. Vertailemassa hintoja, ja tosiaan niin kuin sanoin, niin täytyy sen verran Anttilaa mainostaa, että sieltä sai plussakorttia vilauttamalla, väläyttämällä ja hinkkaamalla kassa tai siihen kortin lukulaitteeseen, niin 10€ alennusta. Muut kaupat myi FIFA 15 hintaa 6,995€. Vaan Anttilasta sen sai plussakorttia vilauttamalla 5,995€. Ja siinähän säästi heti 10€. Loistavaa. Eli Mut joo, niin kuin näkyy, niin matkalla toimistolle ollaan. Sori, täytyy laittaa vähän vinkkaria päälle, kun täällä on näitä liikenneympyröitä rakenneltu. Sori, jos kamera vähän heittää tonne. Mutta joo, tosiaan matkalla ollaan toimistolle. Se, minkä joukkojen toimisto on kyseessä, niin selviää sitten vähän myöhemmin, mutta meikäläinen koettaa päästä turvallisesti perille, ja me nähdään sitten varmaan parin päivän päästä Manager Moden merkeissä. Pysykää kanavalla. No niin, tai sitten luulla ettette nääkään FIFA-pelikuvaa tänään, mutta toivottavasti ette kovasti kerännyt pettymään, koska tässä sitä tulee. Varsinaisesti ei mitään ihmeellistä nyt tehdä vielä tässä videossa, eli pistetään Manager Mode käyntiin, käydään oikeastaan vaan allekirjoittamassa sopimus tulevaan joukkueeseen, joka, no enpä paljastakaan vielä. Se on Englannin liiga, valioliigajoukkue. Ei ihan niitä kärkijoukkueita, mutta en nyt välttämättä sanoisi, että ihan keskikastissakaan oltais. Mutta se, mikä tuossa äsken näkyi, mikä oli mielenkiintoista, niin saadaan 60% bonus budjettiin, kun aloitetaan Manager Mode. Eli ihan kiva bonus tulee tuohon heti alkuun, ja saadaan myös yksi tommonen niin sanottu pro-scoutti käyttöön. No toki se pro-scouttihan meillä oli käytössä jo aikaisemminkin, vaan ei sitä hirveästi käytetty. Tää on helvetin hyvä, tämähän me otetaan käyttöön heti alkuun, saadaan heti yksi tulevaisuuden nimi joukkueeseen. Täällä olisi Financial Takeover, joka me voidaan käyttää sitten jossain vaiheessa, jos näyttää, että hommasta ei tule mitään. Mitäs kaikkea muuta täällä on? No siinäpä ne nyt oikeastaan oli ne, mitä
me oikeastaan tuossa Managermodessa tarvitaan. Tietysti noita paitoja tuossa on, katsotaanpas nopeasti. No, on jos on, mä kattelen noi sitten myöhemmin. Nyt mennään tähän meidän pääasiaan täällä FIFAn puolella. New career. Select to start new career. Eli uusi ura, manager kiho. Ja nyt varmasti monella jännitys tiivistyy. Otetaan tosta ehdottomasti toi 60% bonus. Ja otetaan nyt toi GTN scoutti vielä tuohon. Unlock edit player functionality. Ooh, eli tota. Tuo on uusi juttu, toi unlock edit player functionality. Eli tota, pystytään editoimaan pelaajan functionality on niinku toimivuutta. Liittyisikö se jotenkin johonkin roolitukseen tai jotain? Saa nähdä. Mutta niin kuin oli puhetta, että Valioliigassa jatketaan. Fulhamista siirrytään. Ei nyt ehkä ihan suoraa kilpailua. No toki kun samassa liigassa pelataan, niin kilpailijoita ollaan väkisinkin, mutta tota, ihan se tiukin kilpakumppani ei oltu. Ja tota, nyt sitä rumpuin pärinää tähän kohtaan. Mikä on Manager Kihon uusi osoite? Mikä se on? Nyt mentiin ohi. Mihin pysähtyy ruletti? Se on siellä. Evertoniin lähdetään. Evertonissa alkaa Manager Kihon uusi urakka. Nyt on ehkä vähän parempi potentiaali. Aloittaa ihan jo sitä Eurooppa-liiga tai Eurooppa-pelipaikkojen metsästystä. Ja itse asiassa halutaanko me pelata ensimmäinen kausi Eurooppa-liigassa? Tai Champions Leagueassa, mä luulen, että kyllä me varmaan halutaan. Ei olla Champions Leagueassa, no se on ihan hyväksyttävää. Ja E-lohkossa ollaan Eurooppa-liigassa ja itse asiassa tehdäänpä mieniä muutoksia. Katsotaan, saadaanko me vähän. No en tiedä, on tossa toi Fiorentina. Siinä tulee hyvä sellainen taistelupari ja pari tommoista vähän heikompaa vastaan. Lech Poznan ja Luzern taitaa olla sveitsiläinen joukkue. Raiffeseen, joo. Itse asiassa tehdäänkin näin. Vaihdetaan tohon toi Basel. Onko toi Lutcher nyt? Ah, minä. Vaihdetaan Basel tuohon ja katsotaan saadaanko me täältä joku. Oh, Juventus taitaa olla. Juventus vähän liikaa. Nää on sitten taas tuolta pois. Pidetään Fiorentina. Mä luulen, että se on ihan hyvä. Ja Baselissahan meillä on yksi tuttu nimi. Eli Eurooppa-liigaa pelataan E-lohkossa. Ja ladataan viimeisimmät kokoonpanot. Financial Strictness saa olla tuo linjentti. Me muutenkaan hyväksy sitä, että me ei saada käyttöön kaikkia niitä fyrkkiä, mitä me saadaan neuvoteltua, koska lähtee nyt 15% johonkin. No, kai se veroihin menee, mutta tai johonkin muihin kuluihin, mutta ikävästi lähtee aina noista myyntihinnoista pois. Mutta siitä niin, lähdetään samalla kun se latailee tää peli noita kokoonpanoja, niin tosiaan Evertonissa aloitetaan manageriura ja mennään niin pitkälle kuin joukkuejohdon puolesta saadaan tai fanien halusta on toivomusta. Mutta mitään takarajaa, koska täällä loppupeleissä tää on aika pitkä prosessi, jos me halutaan alkaa jossain vaiheessa alkaa niin Valioliiga voitosta tappelemaan, niin on sen verran pitkä prosessi meillä edessä, että niin ei aseteta mitään takarajaa. Tosiaan, niin
tälle Sarri tai Evertonin uralle, vaan pysytään Evertonissa tosiaan niin pitkään kuin joukkuejohto sallii tai tulee semmoinen totaalinen kyllästyminen Evertonin naamoihin, niin vaihdetaan sitten, mutta mennään nyt useampi kausi ainakin tällä toi Fulham-sarja mentiin 2 kautta, oliko 18 vai 19 jaksoa, niin ei ole mikään paha, jos ollaan vähän pitempääkin useampi vuosi. Saadaan muutenkin vähän paremmin rakennettua joukkuetta, ei ole semmoinen älytön kiire, niin kuin nyt ehkä vähän oli. Mutta EA Sports Insider spekuloi, että voiko Everton elää ilman Guyeta. No, ehkä me voidaan elää, kun en ole tuommoista kyseistä kaveria edes, tai kyseisestä kaverista kuullutkaan, joten todennäköisesti ei mikään avainpelaaja joukkueelle. Mutta nyt kun se tallentaa tuossa niin, katsotaan nopeasti vähän näitä uusia juttuja, onko tässä jotain uutta. Central-sivu on ainakin samanlainen, siinä on tuo kalenteri, siinä on uutiset, siinä on seuraavan, tai no, puhutaan nyt liigataulukosta. Siinä on vähän lisää uutisia, tää varmaan, ehkä tässä on vähän tämmöiset lyhyemmät uutiset, tässä on sitten vähän tärkeimmät uutiset. Ja tossa on sitten noi scoutti-hommat squadista. Löytyy samat tutut hommat, injury listi, edit player, okei, squad ranking, squad report. Siinä on tuo kokoonpano muutos, sitten on vaihto, hetkinen, tää onkin, onko tää sama kuin on tää Devante Cole? Joo, tää on sit periaatteessa sama kuin tuossa Centralissa oli toi scouttaus, homma, search players, instructions, my shortlist, sell players, transfer negotiations, eli samat hommat löytyy täältä. Inbox contracts, huge stuff, settings, browse jobs, request, funds, my career, objectives. Vähän on järjestykset muuttunut, mutta samat hommat löytyy täältäkin. Se player functionality voi nyt vähän askarruttaa, että mikä se on. Katsotaan tosta, liittyisikö se jotenkin näihin sopparihommiin. Ei liity tonne. Club squad, national squad, selection, squad report. Leader of men. No, ehkä se player functionality löytyy sitten jossain vaiheessa tuosta, mutta katsotaan nyt nopsaa nämä pelaajat. Eli Tim Howard, elävä legenda voi kai puhua, maalivahtina, topparina, kolme topparina, hetkinen, mitäs, niin tää pelaa oikeeta pakkia, okei, mutta potentiaalinen pelaaja. Sitten on taas vähän kokeneempaa kalustoa tuossa topparin paikalla, Leighton Baines, myöskin aika kokenut, kohtalaisen hyvä voidaan pitää ainakin nyt vuosi pari tuossa, jos ei tietysti hirveästi rupea taidot putoamaan. Man Citystä tullut Gareth Barry, ikäloppumies, Christian Atsu, vähän nuorempaa, Leon Osman, vanha äijä myöskin. Tämähän on kaikki vanhat patut laitettu aloitus 11. Romelu Lukaku, no niin, siinä on näitä OP-pelaajia. Mutta tulepa nyt sekin tutuksi. Aiden McGeady, taitaa olla irlantilaispelaaja, 2BC Productions, olisi innoissaan. Hästä
special something, eli vähän on jopa potentiaalia tai mitä se sitten ikinä tarkoittaakaan. Ja muutama ihan kiva prospektikin tuohon tulee, exciting prospect, Ross Barkley, Muhammad Besic, showing great potential. Kevin Miralas on hyvä, eli onhan täällä, nämä on pelannut jonkun harjoitusmatsin just, niin sen takia on papat on tuolla kaikki, koska tähän löytyy sitten näköjään listan alapäästä vähän näitä nimekkäämpiä ja paremman potentiaalin omaavia pelaajia, mutta tommonen nopea silmäys vaikuttaisi, että ihan hyvässä kantimessa on tuolta, kun vielä ruvetaan sitten noita potentiaalisia pelaajia tonne penkille ja sitten Eto tekee paluun, oli meillä Chelseassa mukana. Täältä löytyy Rolls Instructions. Okei, eli täältä pystyy heittää sitten vähän Tactics. Jees, eli paljon on varmasti opittavaa vielä, tai tulee opittavaa. Mutta, eiköhän se siitä lähde rullaamaan pikkuhiljaa, ja uudet ominaisuudet selviää. Tämä nyt venähti loppupeleissä aika pitkäksi tämä video, sit kuitenkin. Eikä varsinaisesti mitään saatu aikaiseksi, mutta meillä kun nyt noita potentiaalisia pelaajia on, niin saatte nyt ensimmäisen päätöksen tehdä. Eli tarvitaanko me välttämättä sieltä FIFA Football Club katalogista sitä Scout Future Staria, eli tarviiko me välttämättä sieltä ottaa, ja onko se sitten tarpeellista tai mielekästä, jos me sieltä ruvetaan ottaa sitä Scout Future Staria. Koska meillä on tosiaan, niin kuin nähtiin, niin meillä oli muutama potentiaalinen pelaaja, ja meillä on budjettiakin ihan kivasti tossa lähteä rakentamaan joukkuetta, ja mehän saadaan tuolla ihan kelpo scouttikin vielä tuonne junioriskautti hommattua, eli me kyllä saadaan semmoiseksi omavaraiseksi tämä joukkue aika pienellä vaivalla. Eli mitä olette mieltä? Tarvitaanko sitä Scout Future Staria, vai mitä kautta lähdetään rakentamaan joukkuetta, ja se, että mikä meillä on ylipäänsä tavoite tälle kaudelle, niin laittakaa kommenttia, ja me aloitetaan sitten varsinaiset hommat tuossa varmaan parin päivän päästä, ellei jopa huomenna, jos on aikaa, eli huomenna perjantaina, mutta ihan innolla odotan, mitä me saadaan Evertonissa aikaa, ja toivottavasti teilläkin riittää mielenkiintoa seurata. Kovasti oli suosittuja noin FIFA 14 Manager modet kumpainenkin, vaikka lyhyen läntiä oli. Mutta ei mitään. Jättäkää ajatukset kommenttiosioon, ja me nähdään sitten